asiakkaa sitten pääsee tänne tuohon kuitenkin. Tässä joskus on sitten tarkka edukka, niin kaillaan tämmöinen nämä oli mulle helppoja siirtoja, että mä kävin vähän aikaa. Jos pelaisi E4, niin pitäisi siirtää. Tästä sen siirin normaalisti. Saat sitten siirron meikäriarkessa. Onko tässä sitten liikaa saadaan? Voi olla, ettei näissä ole itse kauheasti niin läpi. Niin se ei toisin ole mahdollinen. Se olisi kyllä ollut selvä. Se ehkä heti tosiaan. Joo, se iskä. Voi olla vähän, että onko. Tosiaan, että tämän huolta se pääidea on se, että se ottaa tuon vastaan. Lykän tätä D-vitosta, missä ei ole. Niin, ei saa olla kuin kolme asiaa. Jos se. Kolme asiaa, kun on ruvat sulla. E5, sitten se on hyvä. Tai jos sä et koskaan oikein hyvin päästä. Sitten mä vähän mietin alusta liikaa, että mä pelaan tässä niin hokon ja ratsu ja kaksi silleen niin kuin normaali kielinen pyrässä. Eikö niissä toisaalta sitten se, että jos tämmöinen tilanne, mä saan syödä niin. Niin, että siis jos on näin, sit sä pelaat sen C7. Kaksi tilasta ja turniin kahdesta upseerista, niin se olisi. Sitten mulla jäisi aika huono vaiheessa. Joo, on mahdollista. Jos vaikka näin, että sitten tasapeliä sai. Sai. No, olihan mulla se loppu aika paljon huonompi varmaan. Se on tästä liikaa. Se välillä on ihan parempikin. Mutta mietitkö nyt näin, näin, näin. Niin periaatteessa mulla on nyt siirtoja enemmän, mutta eikö tässä asemassa niin kuin Pirkissä suojassa tornilla. Et nyt mä en keksinyt, mitä mä niin tässä osassa teen. Hyödyks mä näistä, jos se niinku on... Siis niin tässä. Tai sitten jos mä oon mennyt jonnekin muualle, niin sit mä, se on niinku Pirkin asema. Mä oon hyvin menestyneesti jänne. Mutta jos sä oon tämmönen asema, niin pitää ikinä kertakin tälleen. Saaks näin, niin varmaan näissä rupee tulemaan sitä D5 heti. Mutta sä oot nyt tuplaamassa siinä, mutta täytyy siihen varautua. Mä tarkistelin nämä, että tämä ei ole sotilaalle ennen ratsuilla. Jos ne on ratsuilla, niin mä hänetien käytetään. No ei varmaan. Se tuli vaan tänne, että se on mulla semmoinen, mikä pyöri päässä. Eikö tämä ole se G3 pyrkin pääjatko tavallaan? Joo, jos me pakotetaan kolme, niin mä pystyn vähän välillä. Jos ei se pakota sitä. Okei, niin mä jotenkin ajattelin, että tosiaan voisiko sitä kehitystä hyödyntää ihan sillä lailla, että sitten on mahdollisuus päättää. Että kun se nyt on tosiaan perhän, onko se nyt tässä torjutus vai joo? Tässä on koska käynyt taas. Kun nämä on kerran näin, niin että mä tekin sen E-viden pelaamisen, vaikka se ehkä sitten pelaamisesta sitten. Niin, mä ajattelin, että mä varmaan syön sen pois ja Daani A5. Ehkä linna. En ollut varma tuossa. Jos vaikka linna ja Daani lyö C5, niin musta on nyt sen jälkeen se kehitysetu voisi vähän painaa, että vielä kaksi nappulaa kehittämättä ja valkeilla kaikki kehittyy. Joo, vaan tämmöisiä on kuitenkin tuo tässäkin. Joo, joo, näin mä pelaisin varmaan tosi mielessä. Ehkä jopa ensin Daani vaihto ja sitten vasta E5. Niin, no, siis tässä ei ole mitään heikkouksia, mutta se edellyttää sitä, että sä rupeat tulemaan sitten. Tarkaisin sitten, jos yks saastunut. Vielä sotilas. Joo, se on loppupeli. Joo. Tämä on hyvin sitten. No, en mä tiedä, että mä nyt eteenpäin haluan oikein mennä. Haluaisin. Jos on mahdollista. Ah niin, sä oot keskitin sitä. Tässä on se ongelma, että sä tulet. Joo, joo, okei. Voi olla, että se on teemisa. Joo, mä olin ajatellut ihan vaan, että pelkästään tääkään ei voi olla kauheasti miellyttämistä. Tääkin ratkoo ongelmia harjoittamista. Ja sitten toisaalta mä olin niin ajatellut sitä, että mä pelasin, mä olin ekaan ruvut pelaa heti E-viis. Mä saisin siitä ihan se rajoittaa. Vaihdatko ensin täällä? En mä kyllä sitten ennen kuin. Sitten mä tulin niinku sen mieleen, että okei, tässä on vielä niinku ihan kiva pito. Sulla voi olla vähän ongelmia tuon kanssa. Mut nyt kai
en mä tiedä, onko tässä nyt sitten lähes edes 7 vuoden esiin. Jos tulee nämä, niin sä vaihdat. Ja tää olisi niin kuitenkin kivan näköinen siitä. Ei toimi. Mutta voiko siihen nyt pelata jotain, kun tuolla näyttää tornia, niin tekee siis joku ratsu D5. Kuinka hyvin menee, pääseekö se pohjaan, niin sitä on nääkin sun. Siis. Niin, ei sitä varmaan voi. Vai voitko? Muista sun. Onhan tässä vähän aikaa kiinni. Ei kun siis, mitä mä nyt sekoin. Siis. Joo. Ei se ulkoa maa. Mä näin sen. Mä näin sen. Mä näin sen. Mä näin sen. Elikkä siis tää olisi voimalla. Niin, että mä halusin jotakin tämmöistä semmoista, että ei just tota taktiikkaa. Ja sit mä ehkä ajattelin, että tää voisi olla semmoinen, pitää ne kaikki vielä auki. Mutta periaatteessa joku tämmöinen on ihan mahdollinen tässä vielä, koska ei tullut kuulumassa. Ja Daani suoraan nyt keikahdella. Mietin tästä on nyt pistää. No, se ei toimi, mitä tekee kymmenessä. Niin, että tämä laitteellis. Mutta tuota. Tämä tuli siis C7. Joo, ei kaksi. Joo, maiksi. Niin, lähemmäksi. Mä halusin vaan tässä varmaan sitten vaihtoehtoja. Tämäkin varmaan. Joo, ja nyt mä pois. Ei, että siis mä en ole ihan varma, että olisi kyllä jo saavut valkoihin. Tää jää tähän. Tuossa tulee sulle niin. Ei varmaan ole. Mutta tässä mä en keksinyt hyvää suunnitelmaa. Ei muuttuu vaan. Tulee se vain täyttää. No jotenkin tästä näyttää sitten. Tässä on tulossa mahdollinen hyökkäys. Mä jotenkin, kun olin tätä katsonut, niin sitten oli jotenkin niin kuin tavallaan paljon vahvittamista. Tämä on aika syvä tätä hyökkäys. Joo. Tai siis tämä olisi ollut virhe. En mä toivon, että tiedä, mikä siinä on se pelikakkon katsoitko sä sitä? Joo, joo, koska. Pitäisi edes katsoa jotain kirjoittajatakin muuta. Joo, joo, joo. Koko ajan mietin. Tän brottan, siis paina. Tää jää. Eikä se jää päivä syystä. En tiedä sitten. Tässä minä kuitenkin sitä vähän ja mä kaksi otetasta minä kuitenkin vähän korottamaan. No katsotaan, että mikä se sitten on tämä juttu. Ja siis jos sä haluat toimimaan jo Daniel. Tuo oli varmaan jotain. Muuten tuonne. Joo, se oli. Mua harmitti, kun sä menit tuon oikeaan ruutuun sinne. Mutta tulit menee monen. Joo, joo, siis tämä on. On vaikea voittaa. Onhan tämä vaikea. Niin ajattelin, että. Minkälainen vaihtoehto nyt olisi tuo asioita? Haluaisin täyttää sen, että siis jos se varmaan tää. Se on kunnoittu. Joo. Siis erilaiset. Haluaisin vaihtaa. Joo. Jos tämän ja sitten. Joo. Ja jos mä joudun vaihtamaan lähetkin tähän ratsuun, niin sitten mä olisin lähetkin. Ei ole mitään mahdollisuutta. Ei oikein. Ja myös jos ratsu on tämän esimerkiksi, niin se on hyvä opsia. Ai niin näin heti. Joo. Se on tosi järkevä se, josta miksi mä se ei. Olisiko se mikään ratsu se E4 sitten? Vai onko se vähän innoittavaa saa sitä ehkä tuon tuonne? Ei ole tässä tämmöisiä kandioita. Mutta se voi olla, että ehkä ei ole tässä olisi voinut suurata rakentaa jotain tämmöistä. Jos me saamme pelata ratsu D5 ja C3, niin sitten muuttaisiko se sitten kiva? Kyllä sehän muuttuu. Mm. Yeah.
Ne oli ollut yhdessä sitten. Joka luonnollista laitetaan näin. Joo, saa tähän aloittaa. Nimittäin mä luon Daamiseen viittaa. Periaatteessa pitäisi on. Joo, en tiedä. Vähän niin kuin no, se on se, että jos se nyt tänne ja tuonne tulee kutua, mutta niin, on mennä tulosta. Siis mä tykkäsin jotenkin tästä. En tiedä, tykkäsin onko mitään syytä tykätä siinä. No. Jotenkin tuntuu, että sitä voisi olla vaikea kehittää sitä olisi, jos mä olisin tuohon jo. Niin sitten sehän on mahdollisuus, kun oli vielä virheeseen siinä. Oletko sä käynyt vaikka minun vähän niin, sä täytyy katsoa kaiken. On se varsin paras. Ne jo on paras, joo. Itse ottaisin käyttää sitä aika paljon aikaa, kun tosiaan. Mutta kysyn sinä just se, että sitten sun pitää mennä tänne. Jos mä sen vaimamaan vaikka siellä. Siis jos mä teen painetta, niin täytyy olla tähän vai? Itse asiassa mä en hahmottanut sitä tässä. Mä luulin jotenkin, mun mä vetäisin kautta välillä vastuuseen viereen, kun mun pelin se blokkasi. Sen takia vielä sen B3. Ei onks niin lähti sitä? Mut sitten vaan mistä tää on, kun se oli jotenkin se alempana. Mä saan peliä, eikö mä päivä sitten tuo idea? Siellä on voitti.
tässä on se Se on hyvä kysymys, on tämä osa. Se on aika paljon.